Joo, hyvää aamupäivää. Kiitos kutsusta tulla puhumaan. Oli oikein kiinnostavaa kasata tämä esitelmä. Ja vaikka tietysti tämä asia on ollut aikaisemminkin oikeuslääketieteessä esillä, niin täytyy sanoa, että erityisesti nyt tähän asiaan en ole aikaisemmin niin kuin näitä tilastoja tällä lailla kaivannut. Et siinä mielessä tämä oli hyvin mielenkiintoista itsellekin. Ja tämä esitys ei nyt perustu tilastokeskuksen tilastoihin, nehän on jokaisen helposti tai vähemmän helposti saatavilla, vaan tämä perustuu nyt tähän niin kuin alkuperäisdataan, mikä on kuolemansyynselvityksessä Suomessa saatu. Ja tähän on otettu 4 vuotta, että saadaan vähän edustavuutta, ja tosiaankin ne vainajat, jotka kuoli hetkellä 2011-2014, oli alle 25-vuotiaita ja joiden kuoleman syy oli oikeuslääkärin mukaan myrkytys. Ja näitä nyt kertyi sitten 220 tapausta. Eli tässä on nyt sitten mukana kaikki myrkytykset, kaikki kuolemanluokat. Ja esimerkiksi nyt sitten niin kuin häkämyrkytys on sellainen, mikä ei ehkä välttämättä, jos se tulipalossa syntyy, niin tilastoidu sitten tilastokeskuksessa samalla tavalla kuin tässä, mutta että me pystytään nyt sitten erottamaan näitä eri aineita ja eri luokkia toisistaan. Ja tietysti olisi kiva, kun olisi vielä enemmän taustatietoja saatavissa, mutta ne, joilla tässä nyt mennään, on siis ikä, sukupuoli, sitten oikeuslääkärin määrittelemä kuolemansyy ja kuolemanluokka. Ja kuolemanluokkahan voi olla näissä myrkytyksissä yleensä on siis tapaturma, itsemurha tai epäselvä, mutta henkirikoskin on mahdollinen. Yksi henkirikos siellä oli, se on periaatteessa tässä mukana, mutta se nyt ei ole, se oli niin kuin tulipalon yhteydessä oleva häkämyrkytys. Ja muita kuolemanluokkia on sitten sairaus tai siis tauti, ammattitauti, mitä siellä nyt vielä on sitten, sota. Ja lääketieteellinen hoito tai tutkimustoimenpide, mutta ne ei nyt näihin myrkytyksiin liity. Sitten löytyy myrkytyskuoleman tärkein ainelöydös, eli oikeuslääkäri aina kuolintodistukseen joutuu keksimään tärkeimmän myrkyn sieltä. Ja joskus aikaisemmin se oli ehkä helpompaa, mutta nykypäivänä, kun on niin paljon tätä sekakäyttöä, niin ei ole välttämättä helppoa nostaa yhtä ainoata tärkeintä löydöstä. Mutta tämmöinen tilastointi kuitenkin on olemassa. Ja vaikka kuolin syyhyn tulisi sinänsä vaikka 3 tai 4 tai 5 ainetta, niin kuitenkin myös tarvitaan se tärkein löydös. Sitten tosiaan taustatiedot siinä määrin, kun ne näistä oikeuslääkärin dokumenteista käy ilmi. Ja sitten tässä on arvioitu tämmöinen huumaavien aineiden, siis muiden kuin alkoholin, päihdekäyttö. Ja se on niin kuin nyt tätä esitelmää varten erityisesti katsottu. Ja siinä on nyt sitten niin kuin taustatiedot tietenkin tärkeät, esimerkiksi poliisin antamat ja tapahtumatiedot. Samoin kuin sitten ruumiin avauksessa ilmenneet asiat, vaikkapa pistosjäljet. Samoin laboratoriolöydökset, että jos on niin kuin laittomia huumeita, niin se tietenkin osoittaa jo päihdekäyttöä, mutta myöskin jos tavallisia niin kuin lääkehuumeita on omituisia kombinaatioita, niin siitä voidaan tämä päihdekäyttö päätellä. Tästä on nyt jätetty pois 3 tapausta, jotka oli kaikki häkämyrkytyksiä ja oli ihan nuorilla lapsilla tulipalossa syntyneitä. Eli tämä on nyt se ikäjakautuma, joka liittyy tähän niin kuin varsinaiseen niin kuin kiinnostavaan alueeseen. Ja tästä nyt nähdään se, että varsinaisesti tuossa 18 vuoden iässä ne alkaa kohota, ja sen jälkeen sitten 20-24 niin ollaan aika tasaisesti tasaisessa vaiheessa. Ja tässä on nyt sitten tosiaan kaikki kuolemanluokat mukana. Ja sukupuolijakautuma koko aineistossa on tässä, eli nähdään, että miehiä on 2,5 kertaa enemmän
kuin naisia. Ja tämähän tuli jo aikaisemmissakin esityksissä ilmi. Sitten on tapana jakaa nämä myrkytyskuolemat aineisiin tällä lailla. Siinä on kaikki kuolemat tuossa ylhäällä, yli vaaleansininen, taas tuosta vaikka tämmöinen. Eli kaikki myrkytyskuolemat on tuolla. Sitten on lääkkeet ja huumeet. Nehän on oikeastaan semmoinen ryhmä, jota on hyvin vaikea niin kuin erotella toisistaan, että tietysti parasetamoli on vaan lääke, se ei ole huume, mutta hirveän monet lääkkeet on sellaisia aineita, jotka on ensinnäkin jo luokiteltu huumausaineeksi, ja lisäksi niitä voidaan käyttää ihan samalla tavalla kuin näitä laittomia huumausaineita. Sitten tietenkin on myös laittomia aineita. Ja sitten on laittomia huumausaineiden kaltaisia aineita, jotka ei ole huumausaineita, vaan ne saattaa olla esimerkiksi kuluttajamarkkinoita kiellettyä aineita. Mutta joka tapauksessa tämä ryhmä on tässä käyrässä. Sitten siellä on seuraavana, jos katsotaan etanolia, eli siis alkoholia, niin se on tuo tummansininen käyrä, joka sitten pikkusen laskee tuossa. Sitten meillä on tämä häkä, joka on ihan 2014 noussut aika reippaasti, ja sitten on vielä muut aineet. Eli nähdään, että lääkkeet ja huumeet on selvästikin se kaikkien tärkein aineryhmä. Jos vertaisi tätä nyt sitten kaikkiin myrkytyskuolemiin kaikissa ikäryhmissä, niin todetaan, että tuo etanolin, alkoholin osuus on näissä huomattavasti pienempi. Eli siis nuoret ei kuole alkoholimyrkytyksiin. Se alkoholimyrkytykseen kuoleminen on sellaisten niin kuin 50-55-vuotiaiden ihmisten, erityisesti miesten ongelma. Et tässä niin kuin todennäköisenä syynä on se, että vaikka reilusti juotaiskin, niin nuorella on elimistö, siis fyysinen kunto ja hyvä, ja sairauksia ei varsinaisesti ole, eli toisin sanoen ne alkoholimyrkytyskuolemat tulee niin kuin kymmenien vuosien alkoholin ylikäytön jälkeen, jolloin on tiettyjä sairauksia, esimerkiksi sydänsairauksia, maksasairauksia ja niin poispäin taustalla, vaikka se olisikin akuutti alkoholimyrkytys. Ja tosiaan niin, eli se on nyt niin kuin koko populaation nähden suuri ero tässä. Ja nämä muut myrkytykset on sitten hyvin sekalaisia, että siellä voi olla butaania, siellä voi olla syanidia, siellä voi olla heliumia, siellä voi olla ihan mitä tahansa, mutta ne tapausten määrät on tässä hyvin, hyvin pieniä. Niin, sitten se kuoleman luokka, eli se yksi henkirikos on tästä pois, mutta me nähdään tämä miellyttävä kehitys, että tapaturmien lukumäärä ainakin näiden 4 vuoden aikana on vähenemään päin. Itsemurhat sen sijaan tuntuisi olevan niin kuin aika lailla jämähtänyt tuohon tiettyyn tasoon. Ja sitten tämä epäselvä tarkoittaa siis käytännössä sitä, että oikeuslääkäri ei ole pystynyt päättelemään, että onko se tapaturma vai itsemurha. Ja myrkytyskuolemissa se on yleisempää kuin muissa kuolinsyissä tämä ongelma, että taustatiedot on niin epämääräiset ja samoin ne ainelöydökset on sellaiset, että se voisi olla kumpaa tahansa. Että tämä on niin kuin harmaa alue, ja jos nyt sanoisi, että puolet on tapaturmia ja puolet itsemurhia, niin se voisi olla aika lähellä totuutta. Joo, tämä on nyt sitten sitä niin kuin ydintietoa, mitä just tässä mun esittelemässä aineistossa on, joka ei ole oikein niin kuin muualta saatavissa, eli mikä on se tärkein kuoleman aiheuttanut löydös. Ja nämä on aika tyypillisiä aineita, joita esiintyy väärinkäytössä, tai siis päihdekäytössä. Ja mä oon nyt tuohon punaisella laittanut opioidit. Näette, että ne on erittäin vahvasti edustettuina tässä aineistossa. Siellä on suunnilleen kaikki ne opioidit, mitä tässä nyt niin kuin, sairaalan ulkopuolisessa terapeuttisessa käytössä esiintyy.
Ja tuo buprenorfiini on pääasiassa salakuljetettua, eli siis se on sitä subuteksia, jota tuodaan ulkomailta pillereinä tai tabletteina maahan. Se korvaushoitolääke Suboxone, johon on lisätty naloksonia väärinkäytön ehkäisemiseksi, niin sitäkin tuolta löytyy. Sitä ei ole tässä erotettu, koska buprenorfiini on kuitenkin se tärkein ainesosa siinäkin. Mutta siihenkin voi kuolla, sitäkin voidaan väärinkäyttää. Meidän tutkimusten mukaan noin 10-15% huumeiden käyttäjistä voi käyttää myöskin suboksonea väärin. Ja myöskin niitä myrkytyskuolemia tulee saman verran suunnilleen. Eli se prosenttiosuus on suunnilleen sama. Ja tramadoli on sitten hyvä kakkonen. Tässä on siinä mielessä jännittävää, että silloin kun buprenorfiini tuli markkinoille, sanottiin, että tämä ei sovellu väärinkäyttöön. Tässä on sen verran erikoisempi tämä osittaisagonisti profiili. Ja tramadolilla ihan sama juttu, kun tramadoli tuli markkinoille, niin sehän ei ole puhdas opioidi, vaan se on myöskin, siinä on muita vaikutusmekanismeja. Sanottiin, että ei sovellu väärinkäyttöön, mutta niin ne vaan on kaksi ykköstekijää tässä näin. Ja Suomihan on siinä mielessä erikoinen maa, että täällä se heroiini ei koskaan tullut takaisin sen Afganistanin sodan aiheuttaman saantivaikeuden jälkeen, vaan täällä sitten ilmeisesti ihan parin yksityislääkärin ansiosta niin tämä buprenorfiini jäi päälle, koska nämä lääkärit aloitti semmoisen omaehtoisen buprenorfiinivierotushoidon, missä potilaat kävi Ranskasta ja Virosta hakemassa lääkkeitä. No, tätä ei sitten katsottu kovin hyvällä ja ainakin toinen lääkäri joutui sitten vankilaankin. Mutta joka tapauksessa niin Suomi on yksi harvoja maita, missä tämä buprenorfiini on jäänyt niin kuin ykkös huumeeksi. Ja se on siinä mielessä erikoinen aine, että se ei niin kuin normaalikäytössä edes pistettynä tapa, mutta jos sen lisäksi käyttää sitten jotain benzodiazepiinia, pregabaliinia, joka on myös tämmöinen niin kuin rauhoittava aine, taikka sitten jopa alkoholia pelkästään, niin silloin näitä myrkytyskuolemia alkaa syntyä. Ja tämä on niin kuin kirkastunut tämä kuva tässä viimeisten 5, ehkä 10 vuoden aikana, mutta yhä selvemmäksi, että kuinka todellakin helposti sillä pääsee hengestään tällä buprenorfiinilla. Ja ne kuolemat saattaa olla tämmöisiä niin kuin hyvin äkillisiä, eli että ruisku on kiinni suonessa, tai ehkä vielä tyypillisemmin sellaisia, että henkilö on ottanut buprenorfiinia illan aikana, sitten kenties viimeiseksi ennen, tai sanotaan, että se tapahtumasarja on niin kuin vakavoitunut siitä, että on pistänyt myös benzodiazepiinia itteensä. Sitten menee kaverin luo nukkumaan, illalla on hengissä, todetaan yöllä kertaalle, että kuorsaa voimakkaasti, aamulla on kuolleena löytyy. Eli se voi olla myös tämmöinen viivästynyt kuolema. Tämä buprenorfiini on siitä erikoinen opioidi, että se sitoutuu voimakkaasti tähän reseptoriin ja pysyy siellä, että vaikka pitoisuudet on matalia, niin se vaikuttaa sen reseptorin kautta kuitenkin farmakodynaamisesti. Mutta se vaatii tosiaan aina jonkun rauhoittavan, se voi olla benzodiazepiini, pregabaliini, se voi olla mikä tahansa tämmöinen niin kuin sedatiivinen aine. Tästä ehkä myös näkee sen, että näiden laittomien huumeiden, jotka on nyt tässä merkitty sinisellä, vaaleansinisellä, niiden niin kuin määrä on suhteellisen pieni Suomessa. Että siellä on amfetamiini, tai oikeastaan amfetamiini ja metamfetamiini taitaa olla tuossa samassa. Ei, kyllä se on pelkkää amfetamiinia, niin se on kuitenkin ykkönen tuolla. Sehän ei aiheuta niin paljon myrkytyskuolemia kuin sitten tämmöisiä muita tapaturmia, joissa se saattaa olla niin kuin myötävaikuttavana tekijänä, kuten sitä, että ajetaan hullun lailla pakoon poliisia. Että jos luette lehdistä, että joku on kaahannut poliisia pakoon ja sen jälkeen, kun törmännyt puuhun ja juossut tämä
kuski vielä sitten jonnekin tai tehnyt jotain muuta päätöntä, niin kyllä siellä niin kuin heti arvaa, että siellä on amfetamiini tai vastaava aine taustalla. Ja se antaa siis niin mielettömät voimat tehdä hölmöyksiä, että se ei ole tottakaan. Tämä gamma, eli GHB, se voi olla myöskin lakkaa, eli vastaavaa laktonia. Ja sen laktonin, eli GBLn ilmiöhän on se, että se ei ole huumausaine. Sen käyttö tai myyminen tai kuljettaminen niin on niin kuin, ei ihan laillista ole, mutta ei siitä mitään erikoisia rangaistuksia tule, koska se ei ole huumausaine. Mutta se, että miksi se ei ole huumausaine, johtuu siitä, että se on tämmöinen teollisuuden käyttämä prekursori, jolloin sen kieltäminen aiheuttaisi suuria ongelmia sitten. Mutta se muuttuu elimistössä gammaksi ja sitten aiheuttaa ihan yhtä lailla ongelmia. Ja sitten siellä on vielä yksittäisenä tuolla alhaalla tuommoinen parametoksiamfetamiini, joka on itse asiassa ekstaasin kaltainen aine ja jota ekstaasitabletit saattaa sisältää joko epäpuhtautena tai sitten myyjät myy väärää tavaraa, eli myydään ekstaasia, mutta siellä onkin jotain muuta sisällä. Eli tästä voisi puhua tietysti hyvinkin pitkään, mutta yritän päästä eroon tästä kalvosta. Mutta kaikki nämä aineet tässä, niillä on niinku oma storinsa, jota voisi tietysti valottaa enemmänkin, mutta mennään eteenpäin. Tässä on nyt se, mistä mä puhuin, päihdekäyttäjiksi luokiteltu, ja tästä puhutaan nyt siis niin kuin minkä tahansa muun aineen paitsi alkoholin päihdekäyttäjä, koska tässä ikäluokassa oikeastaan ei niin kuin varsinaisia alkoholisteja mun mielestäni ole, että jos nyt juodaan viinaa, niin se on sellaista enempi niin kuin voi olla suurta käyttöä, mutta ei kuitenkaan niin kuin samanlaista kuin varsinaisilla alkoholisteilla. Ja tämä on tämmöistä 70-80% tämä päihdekäyttäjien osuus. Eli tämä on se kohderyhmä, joka nyt on niin kuin tärkein. Ja tämä on melkein samanlainen kuva, eli päihdekäyttäjien osuus tapaturmissa, kun tuossa äskeisessä kuvassa oli pikkusen toisella tavalla. Sitten yhteenvetona, niin miehiä on selvästi enemmän kuin naisia. Sitten nämä 20-24-vuotiaat on tässä suurempi ryhmä. Lääkkeet ja sanotaan lääkkeet ja huumelääkkeet, huumeet tärkein aineryhmä. Opioidit aiheuttaa eniten myrkytyskuolemia. Niillä on se ikävä puoli, että ne aiheuttaa tämmöisen hengityksen huonontumisen ja lopulta hengityslaman, hengityspysähdyksen. Kun taas sitten monet muut aineet vaikuttaa, niitä pitää olla paljon enemmän, jotta saataisiin se myrkkyvaikutus. Buprenorfiini tärkein, tramadoli toiseksi tärkein. Alkoholimyrkytyksiä todella vähän, se on erittäin suuri ero koko populaatioon. Ja nyt täytyy vielä sanoa, että nämä nuoret tutkitaan oikeuslääketieteessä hyvin kattavasti, että voi sanoa, että ihan populaatiotasoisesti. Tekisi meidän sanoa, että kaikki, mutta ei se nyt ihan näin ole. Mutta kuitenkin tämä tieto on niin kuin hyvin kattavaa. Koko myrkytyskuolemissa nuorilla on laskeva trendi ja erityisesti tapaturmien osuus on vähentynyt. Ja päihdekäyttäjien osuus on se noin 80%. Tämä on äskettäisestä julkaisusta, jossa me oltiin mukana. Siinä seurataan 5 vuoden välein pohjoismaisia huumekuolemia käyttäen ihan samoja menetelmiä. Että nämä on niin kuin vuodesta tai 5 vuoden välein aina vertailukelpoisia nämä tulokset. Ja tällä mä haluan vaan sanoa sen, että tässä on 2 vuotta verrattu, siis ikäjakaumaa. Ja Tanskahan on vanha huumemaa. Siellä alkaa olla jo tuommoisia huumeiden käyttäjiä. Tässä on nyt erityisesti opioidien käyttäjät, mutta sellaisia, jotka kuolee 60-64-vuotiaana. Eli siis elää yhtä pitkän elämän kuin itäsuomalainen mies Suomessa, jos näin voisi sanoa. Ja Suomessahan tämä tilanne on toinen. Meillä on tämä ikäjakauma huomattavasti niin kuin nuoremmassa ikäryhmissä, mutta kaikissa maissa mennään, niin kuin tämä siirtyy tämä huippu tuonne vanhempiin ikäluokkiin.
että tämähän on niin kuin jonkinlaista huumeiden käyttökulttuurin kehittymistä. Ja myrtyskuolemien ehkäisyyn niin on tietenkin ihan samat lääkkeet kuin nuorten tapaturmien ja itsemurhien ehkäisyyn ylipäänsäkin. Mutta tietenkin toi varhainen tuki ja puuttuminen ja se niin kuin paitsi järjestelmän, niin myöskin tämän perheen ja suvun ystävien rooli. Ja sehän on myöskin siinä myrkytyskuoleman ihan, kun ollaan siinä tilanteessa, että kuoleeko tämä ihminen vai jääkö se henkiin, niin kysymyshän on ihan siitä, että havaitaanko se riittävän ajoissa, että nyt tämä kaveri on ottanut sen vaarallisen yhdistelmän. Koska sairaalassa kukaan nuori ei oikeastaan kuole myrkytyskuolemaan. Ainoastaan vaan, jos se jää yksin ja sitten se löydetään kuolleen. Eli jos se pääsee hoitoon, se ei kuole. Eli siinä on ihan tämmöisiä pieniä asioita kuin asento. Jos joku on semmoisessa linkussa, ettei se pysty hengittämään, hengitys on muutenkin huono. Vasen kylkiasento pitäisi laittaa, seurata sitä, että rohiseeko se yhä pahemmin ja pahemmin vai pitäisikö nyt soittaa sitten ensiapupaikalle. Ja sitten tietenkin järjestelmä, hoidot on kehittynyt ja myös nämä korvaushoidot on erittäin tehokkaita ja elinikä pitenee, vaikka käyttäisi sitten loppuikänsä korvaushoitolääkettä, niin se on parempi kuin kuolla 20-vuotiaana. Kiitos.